Silloin kun mä leikkaan hirttä, mä unohdan kaiken muun. Mä keskityn täysin, siirrän tuntoaistini moottorisahan laipan kärkeen. Muutun tällaisesta suolapatsaasta tanssivaksi, liikkuvaksi. Se on niinku tai chiitä. No niin, tässä on tänä keväänä sahattua mäntyä, parasta mitä Suomesta saa ja aika lailla muutenkin parasta mitä mulle on sattunut koskaan eteen. Ikää on ehkä keskimäärin 200 vuotta. Nää on aivan kynttilä suoria, tasapaksuja, käytännössä oksattomia, pituus 12,2 metriä. Eli mä pystyn 12 metristä yhtenäistä seinää tekemään näiden avulla. Sitten muuta puuta, vielä parempaakin löytyy, setriä. Kävin viime kesänä tuolla Kanadassa, brittiläisessä Kolumbiassa. Ja siitä pystyy sitten vielä 10 senttiä tai 50 senttiä paksumpaa hirttä. Ja sitten näiltä mittasuhteiltaan, kun tämä hirren korkeus tavallaan, kun tämä on seinälle käännetty, niin sehän on tässä männyllä aika lailla 40 senttiä se varvin keskinousu, mitä pystyy ottamaan, mutta setrillä se saadaan sinne yli 50 sentin pitkilläkin hirsillä, 12 metrisillä. Ja tietysti jos käytetään lyhyempää, niin voidaan vielä vähän kasvattaa mittasuhteita. Mutta yleensä näitä isoja hirsikokoja, kun käytetään, niin rakennukset on myös isoja ja tarvitaan pitkiä hirsiä. Niin käytännössä monestakin syystä usein tämä 12 metriä on se maksimipituus seinälle ilman jatkoksia. Jatkoksia voidaan tietysti tehdä, mutta perusperiaatteena on, että valitaan niin hyvää puuta kuin löytyy. Koska se on se laatu. Puun laatu on silloin suora yhteys sen rakennuksen laatuun. Se on ensiarvoisen tärkeää. Se, että mitä veistäjä pystyy tekemään, niin se on aika vähäistä sitten sen rinnalla, että mitä se puu on. No niin, tässä on sitten tämmöistä 2-3 vuotta kuivunutta puuta. Hiukan väri muuttunut, pinta harmaantunut, mutta tämän mä vielä muutan takaisin kirkkaan väriseksi puuksi. Eli tämä nyt oikaistaan tuolla vannesahalla ja vielä kuoritaan nämä pyöreät pinnat puhtaaksi ja sileeksi. Yleisesti ottaen haluan aina ajatella, että kaikki on mahdollista. Että jos on joku idea, niin hyvinkin on mahdollista, että vaikka on perinteisesti ollut ajatus, että sitä ei voida toteuttaa, niin ehkä se kuitenkin voidaan toteuttaa jollain tavalla. Mut nyt mä veistän tämän varauksen kirveellä joka tapauksessa. Rakennuksen katto nousee tonne suuntaan ja lopulta, kun kaikki tyvet lautetaan samaan suuntaan, eli tyvet on tuolla päässä ja latvat täällä päässä, niin saadaan vähän vähältä nostettua se ylin hirsi samaan kulmaan kuin mihin lopullinen katto tulee. Eli täältä lähdetään pienillä hirsillä ja tyvet aina tänne päin. Ja lopulta, kun tullaan tänne etuseinälle, mikä on sitten lasia, niin suurten hirsien tyvet on tuolla ja latvat tänne päin. Tätä mä kutsun viuhkaladonnaksi. Tämä on yksi esimerkki siitä, mitä mä oon ajatellut, että miten näitä luonnollisia muotoja, mitä puussa on, niin voidaan hyödyntää
uudella tavalla. Tai jotain sellaista, mitä mä toivoisin, että ihmiset multa tilais enemmänkin. Että pääsis luomaan jotain täysin uutta, rohkeeta. Se on se mun juttu.